No niin, siellä on talven ensimmäinen hauki. Hauki isku koukkuun. Ei tee kovin iso olla, kun ei ole luokkila auennut. Avanto se on kyllä isontanut ihan hyvin. On se ihan hyvä paistikala. Kunnon sykkyrät. No, siinä se on. Kauden ensimmäinen. Ja toinen koukku. Jep, jep. Tää ruveta uutta koukkuu siihen virittelemään. Tuun niin sykkyrässä, että tuota ei viti selvitellä nyt tien. Näin ikään. Niin. Nyt sillä täytyy olla kala, kun on taas tuo avanto niin iso. Toivottavasti kamerassa riittää valoa vielä. No siinä on. Hauki numero 2. Tässä on kiinni. Tää on hyvin. Joo. Tää on saman kokoinen kuin edellinen. Ei muuta kuin uutta syöttiä. No. Hauki numero 3. Taitaa olla puussa. Mitä se sitä tullaan? Mutta... siellä on vielä kalakin. Taitaa kyllä olla... Jos ei puuta tule mukana, niin taitaa olla kyllä vähän turha iso kala. Jos näin painava on. Kyllä sillä taitaa puu olla mukana. Eikä ole. Ei täällä lammella kyllä pitäisi yli 3 kilon haukia olla, mutta nyt vaikuttaa kyllä vähän heikolta.
Ei niä mitään, kun on niin musta vesi. Joku siellä kolisee jäänpinta. Otsalamppu. Mikä siellä on? On siellä joku oksa. Oksa ja kala. Tees tää saadaan ylös. Oksa ekana. Ai ai ai. Kyllä kalan pyrstä sieltä. Mites hemmetis? Onko siinä nyt oksaa vai mitä siellä on? Nyt tulee pitkä video, ei voi mitään. Kala tulee pyrstäneellä ja tuo oksa tulee sitten. Jotain tapahtuu. Nyt kun saisi tuosta kalasta kiinni. No perhä. Onneksi ei ollut 3 kilon kala. Niin ihan syönti kokoon. Joo. Tää on se 3 kilo. 3 kilon kelo-oksa. Siinä on vonkale. Repikää siitä. Tällä viisi. Hauki numero 3.